Remo täällä ja tästä se lähtee. Bounty-sarja. Ensimmäisenä palkkiota on metsästämässä käytännössä, no lähtökohtaisesti, se kovin mahdollinen. Mun on pakko sanoa, että tässä on ehkä vähän mainoskikan makua, mutta katsotaan miten tästä tulee käymään. Tää ei vielä kauheasti kerro, tai no saattaa joillekin. X-Gaben. Mut kuka on oikeasti kyseessä? Niin, joo, oiskohan SM-bronssimitalisti vaikkapa sitten siihen, niin. Ja statsit, katsotaan heti ensin tähän näin. Okei, 35 liigamestaruutta ja voittoprosentti arvioitu ykkösdivarissa 89. Tuota noin, joo. Mä lähden semmoiselle mentaliteetille, että kun katsoo omia coinsisummeja, niin ei se 20 tonnia niin paljon. Voisi sinne mennä. Lähdetään koittaa, mutta niin koittaa ja koittaa vastustajakin. Tässä on tiimi. Stamkos, Taves, Kane, Detroit hyökkäyksessä, Tampan Pakish tossa. Siellä on Patrick Wall, varmaan se on korjannut sen väsymyksen tuolta pois. Ja täältä löytyy vähän movea ja vähän kaiken näköistä. Panarin, Thornton, Tarasenko, Seikin, Datsy, Kutz, Netso, Forsberg, Couture, Rimsdijk. Taitaa olla aloittajat 95, 85, 85, 80. Sitten siellä on pakistossa vielä boostattut ykkös. No, siellä on plus vitoset näillä ykkös. Kentä nää jätkillä. Niklas Hjalmarsson näköjään luottaa kuin muuri siellä ruotsalaispakkipari Carsonin kanssa. Jäki Onsoni, Pique Subban, Jonas Brodin, Chris Letang. Kummaittu ne raitinpakit kaikki räikeästi paljon parempia. Tässä on joku juoni. No mitäs juonitellaan peleissä? Arvatkaapas mitä. Kyllä mikki on vastustajalla käytössä, mutta se nyt tuskin kuuluu. Vois sen sanoa. Joten tästä voisi pistää vaikka hullua inviä vaikkapa seuraavaksi. Mä tuun olemaan kyllä niin ihmeissäni tässä. Tää on suuri tilaisuus. Niinku todeta se, että millainen taso on täällä, joten voittoprosentti on 89. Koska mulla on tosi harvoja kavereita täällä listalla on, joilla on niin kovat. Itse asiassa taitaa vaan yhdellä olla parempi, että siltä pohjalta. Täällä, no SM-bronssimitalisti kaiken kaikkiaan. Kai se nyt jotain pitäisi kertoa. Missäs mulla on X-Gaben täällä? Ja noin kutsutaan pelaamaan Hockey Ultimate -tiimiä ja mihin saattaa kenties tämä huikea boosti-tiimi. No katsotaan, onko se niin huikea enää tämän matsin jälkeen. Se onkin jänskä tästä niin kun lähtee eteenpäin, jos ottelun lopputulema on se, mitä se ainakin lähtökohtaisesti pitäisi olla. Että lähden tästä aloittelemaan tätä Bounty-sarjaa, kun Wager-joukkueen voittoprosentti on semmonen mukava nolla. Niin kun peli on käynnissä, niin uskotaan aiheessa johonkin siihen, että. Oho. Tähän aloitetaan tälleen kunnon klassisilla, että kuuluuko. Katsotaan, täältä tulee Puff Myers, on se vähän isompi. Kenties. No, mennään sitten peliin. Nyt tiedän tässä, että tässä tulee tää epämiellyttävä tauko. Tästä tulee kyllä niin harmi. Täältä voisi tulla jotain ihan kultaista juttua nauhalle, mutta te kuulette vaan mun höpötykset. Säälittävää. Dallasin kotihalli. Onks tässä jotain? Joo. Tää ruoa on vähän brutaalit prosentit kyllä. Niinpä. Tuli semmonen potentiaalinen hymyn värähdys sieltä. Oho! Se oli aika brutaali alku sit saman tien jäähypoksi. Ja sit kattellaan, että kuinka monta sekuntia menee. Se meni vähän silleen. Mites toi ruoa? Ja mä vaan otan boksiin. Otetaas nyt tämmönen legit purku. Mä huomaan tästä jo heti niinku tää sun pelin tahdittaminen on jotain semmoista, mä en oo ikinä nähnyt siis. Tämmöstä, siksi tää tuntuu niin. Tuntuu niin semmoiselta todella petolliselta kaikin puolin. Se on tota. Hyvä, voi siirtää noin kapteenikortit vielä uudestaan näille. Niin. Siis näitä tulee siis ylivoimaisesti, missä tää tiimi on parhaimmillaan, on kiekoriistoista. Pitkät mailat, nopeat käännöt. JVR, eiku, siis JVR, mies meni. Etukulma. Se pitäisi itsekin koettaa noita useammin. Noita tulee mulle aika paljon sinällään, mutta ei näe. No hei, melkein erään pidin nollilla. Sieltä tuli. Ei kun kato, kun se sua ei osuisi, ja oli se kuitenkin tarpeeksi nopea. Vielä taas vähän räpläs siinä. Kääntölämäri. Ootko tehnyt kääntölämäreillä kertaakaan maaliin sitten sisältöpäivityksen? Niin tyyli. Mä ihmettelen, että se treeneis niinku menee yllättävän usein. Treenit ei. Pelissä aina ohi. Tää hyökkäys oli aika semmonen, että joo. Maalivahti tulee kuitenkin vastaan sieltä. Oho. PM. Oi! Se oli muuten kala. Kala. Se oli vähän vanha termi tässä vaiheessa.
Se on melkein kirosana jo tässä vaiheessa, on niin kulunut. Pomppii! Suojaa, laidan lähellä. Siis, aijaa! Rysty semmonen, siis tota... Joo. No joo, aina vähän semmosia, että kun väärän kätisellä äijällä tulee niinku mukamas one-timeri. Se on ihan sellainen tuuri juttu siinä vaiheessa. En tiedä mikä siinä on, mutta... PM. Nyt on kyllä pakko sanoa, että... Nyt stämppuspäivä hieno. Nyt tulee joka matsi, niitä ei voi välttää. Ne on totuus. Ne on kohtalo. 2-1. Ensin se skilpisnappi pois sieltä. Vähän annoin sulle vähän vihjeitä. Oliko lätty? Vedätkö sä paljon lättyjä? No se on kyllä. Tietysti. PM! Mullekin PM! Hihu! Potit taklaa. Nyt mä taklasin ihan oikeesti ja heti tulee maali. Tyyli melkein. Jos koettais nyt vaikka puktsopin, ei. Ja vähän näin. Pomppi! No nyt kyllä. Mä tulin maaliin sieltä, koitin sille ovelas, mut ei. Niin että kuhan ei... No nyt kyllä silleen niinku rystyveiviä, oisko... Onko näin? Onks tää niinku... Just niinku hiljattain exploitattu uutuus? No oon mäkin sitä käyttänyt siis jo... Snipeen lisää, niin nyt alkaa repeä. Kyllä mä siinä, että silleen niinku peli puoliväliin asti pysyi ihan kivasti, mutta... Nyt alkaa tää... Kyllä mä vähän tiesin, se oli vähän silleen niinku... Laitoit sen kommentin, että mitä jos ei osaa snipata, niin... Kun mä tiesin sen totuuden, niin se ei edes naurattanut, mutta... Niin... Vaikka mä tiesin, että se oli kyllä vitsi. No sen kyllä näkyi, se nousi niinku muutaman metrin siitä maanpinnasta. Pitää vaihtaa tuo maalivahti. Mitä sillä se on? Onko se niinku tullut joku päivitys, minkä takia sitten selvittää? Tää toinen erä oli kyllä aivan brutaalisesti se loppu. Voimme nyt katsoa täältä niinku tuloksista, että no joo, hyökkäys oli aika 9-7. No joo, mutta mä luotan niihin blokkauksiin. Mut sit kun katsoo näitä maaleja täältä. Se oli 6-2 toinen erä. Tästä lähti. 4-2-2-1. Elikkä mä pysyin 35 minuuttia. Kyllä yllättävän rentona pysyt siellä. Niinku mäkin koitan tässä sinällänsä. Tyhjä maali edessä ja sieltä se vaan. Taas. Rysty. Sehän on fiksua, kerta kaikkiaan. Tää boost-jengi ei pettänyt mua. Mä tein sulle tyli... No en mä nyt tiedä. Nyt jo 4 maalia. Ihan jees fiilikset. Mä en tiedä, puhuiks sä kertaakaan kovinkaan paljon tai mitään niitten varsinaisten matsien aikana siellä turnauksessa. Nyt sä oot mulle täällä antanut ihan kivaa palautetta tässä. Ja ei kyllä Sennin vikaks peliksi. Tulee Flinni sieltä. Kun ei muita semmosia raitin maalivahteja oo niin pitkiä, joilla mahtuu boosteja silleen niinku oikein semmoselle kunnolla. Kato, kun ne on sit vähän enemmän tai vähän hovine. No sille mahtuu nyt se 2. Mitä sille menee? 2. Että... 1-9-3, ei se riitä. Tää viimeinen minuutti, tai viikat 5 minuuttia tänne katteluun, jos vaikka ei tulisi edes 3 enempää. Snipe. Puhtsopi, ei onnistu. Lisää. Mä en muista, onks mulle tehty 10 maalia. Tää on tämmöstä hyvää katsojaviihdettä, että... No mut hei, sä olit joku ihan junnu siihen aikaan kyllä. Vaan 6 maalia ero. Mä en sinänsä asettanut tähän mitään tavoitetta, mutta no, anti ollut käytännössä. Lähetään alivoimalla hyökkää päättömästi. Nyt oikein onnistu. Sijoittuminen vähän liian hyvä. Mites tota, täytyy tähän ihan loppuun kysyä tämmönen ovela kysymys, että miten sä uskot, että vaikuttaako se, jos niinku NRiä pelaa, vielä kunnolla, se, että on hyvä koulumenestys. Mm.
Niin, ja mä mietin, että no, esim. Niin kyllä se vähän silleen voisi olettaa. On se jotain. Mutta ihan kivat keskustelut tähän, vaikka ne nyt ei kuitenkaan tonne valitettavasti tonne naalille. 4 maalia tein ja pääsin johtoon jossain vaiheessa. Mut sitten se sijoittuminen niinku yksi yhdellä vastaan, niin tää tiimi. Kun se ottaa sen pois sen kiekon vaikka... Mitä käytännössä? Se oli ihan riittävän hyvä, sanotaan näin. Se oli ihan riittävän hyvä siihen, että saatiin ainakin aloitus tälle sarjalle semmoset, että tietää, että mitkä on lähtökohdat, kun lähdetään tämmösiä jätkiä vasta pelailemaan. Oli kyllä semmoista brutaalimeininkiä. 35 minuuttia mä kestin SM-bronssimitalistin käsittelyssä ja sit se repesi. Ihan, no mä ennustin 17 minuuttia hyökkäysolojakaan, ei se nyt paha ollut. No niinhän se, jos sitä katsotaan, sitä SM-finaaliakin, niin kyllähän sielläkin se... Ketä se nyt olikaan? Kyllä se Kenukin kesti siinä finaalissa niinku vähän aikaa. Ennen kuin sitten tuli noutaja, mutta näin vähän täälläkin. 4 maalia tein. Ei ne biistit ihan täysin pettänyt. Mut sit tää, mitä tuli omaan päähän, niin ne sitten meni 3-1 viimeinen erä. Eka erä 1-1. Ja tähän se meni sitten 12-11-10-6. Mut siihen se jäi. Ihan tyytyväinen maan lopputulokseen. Ei tässä niinku voi lähteäkään niinku olettaa mitään silleen, että aha. Pystyisikö pitää tasaisena, mutta ei siinä tiimi auta, jos vastuserot on liian kovat. YV1-1, siitä on kyllä tyytyväinen. Ja taklaukset 22-5, fyysistä peliä vaikka en pelannut. Antakaas tapu tästä, tää oli semmonen matsi, mitä varmasti tykkäsitte kattoo osilta. Ja sitten saitte myöskin nähdä sen, että millaista peliä siellä SM-välierissä tasoisesti kenties mahtaisi olla. Olihan tää tietysti Hutti, ja Hutti on kyllä aika erilainen maailma. Täällä pystyy keskittyä siihen omaan kokonaisuutensa vähän paremmin ja näin ole. Mä oon 20 tonnia köyhempi. Ensimmäinen, joka sen sai. Voidaan sitten, kun sarjaa ohi, niin taulukoida kaikki arvioidut ykköstivarin voittoprosentit ja katsoa, että miten ne matsit sitten loppujen lopuksi menikään. Ottaa siitä. 10 coinsia, ei se nyt paha ekstra ovela. Ja tässäkö on totuus? Hanska oikea. Mitä? En tiedä mistä johtuu, mutta tässä on korvaaja. Näkemiin tältä erää ja käsittämätön peli nähtiin, todettiin, kuultiin, se oli nyt siinä. Moi moi!